Tällä videolla käydään kuvaamassa Oulaisissa Jokisharasen Talvi SM. Ovikauppa Erma JR Talvi SM on kisan nimi. Samalle viikonloppua on Puolangalla Ouneva Group Sprintti, mutta tehdään erillinen video siitä. Eli tällä videolla keskitytään vaan Oulaisten kapinoihin. 107 ilmoittautunutta. Ja keli pitäisi olla ihan ok. Pikkusen pakkasta ja niin kuin Oulaisissa yleensä, niin tuulta on paljon, mutta tuupi huivin naamalla ja kaikki talvikamppeet, samat kamppeet kuin Kemorassa. Kemorassa on aina eniten kamppetta ihan kaikkien vuojen aikojen kisoista, niin Kemorassa on aina eniten kampetta ja nyt on saman verran kampetta kuin Kemorassa mukana. Eikö ollut aika yksinkertaisesti selite? Joopa joo, sanoo Pasi. Kyllä. Nyt on perjantai ja kello on 14.10. Yllättäen mennään Ilomäen Mikan luokse yöksi ja sieltä sitten kisaa paikalle ja kisan jälkeen kotiin ja aamulla Puolangalle ja niin edelleen. Sinä olit käynyt Mondeon katsastamassa aamulla. Ei ollut mitään sanomista. Ei ihan mitään? Ei. Aika mystin. Voi jos avio ajella huolen. Joo. Sen puolesta. Kyllä. Laitoin Pasi ajelemaan ihan vaihtelun vuoksi. Mitäs muuta? Milla jäi pitämään taloa pystyssä? Milla tulee Puolangalle sitten mukaan? Mutta eipä siinä. Ajellaan sinne Oulaisiin nyt ihan ensimmäisenä. Mitä nää ostelit? Yhvekkeitä. Mitä? Muutaman liitsin. Sitten siimaa ja vavaanpää. Vavaanpää? Jonne. Mikä on huomenna tavoitteen? No yksi kaato. Yksi kaatoko riittäis? Se olisi kyllä hyvä. Viime vuonnahan ei tullut yhtään. Mutta nyt on ihan hyvästi kuski. Nyt on paljon enempi kuski ja nyt on kyllä penkkojakin vähän paremmin. Ja nuo penkat on vielä parempia, kun ne on vähän kovempia. Ja jospa se olisi jonkunnäköistä action, niin sen verran, että pikkukuvaan saisi YouTubeen. Kyllä se roskapöntön katos pitäisi tehdä. Millalla oli tarkat suunnitelmat, minkälainen se pitää olla. Niin. Pitää suunnitella. Hyvin suunniteltu on puoliksi tehty, niin katsotaan milloin se valmistuu. Herra Jumala, tulepa haasta. Se on muuten Mikalla synttärit tossa sunnuntaina. Käydäänkö hakemassa pikkulahja? Joo. Laulatko nää Mikalle? No ei oo. Pizzaako sen? Mutta ei sulla ole vielä edes synttärit. Kiitos, ei oo vielä. Ylihuomenna vasta. Joo. 25-vuotias nuori mies. Sitten saat syömistä. Sinä oot tulospalvelussa huomenna. Mennäkö rullallisen paperia tarvii tuohon syömiseen?
pikkusen rasvasta on ilmeisesti tämä eväs. Joo. Kyllä. Syödään nämä ja katsotaan jäkisiä ja ruvetaan nukkumaan. Mikä jäkis? Katsotaan vaikka Ilves Tappara. 7:30. Niin myöhään? Ei ollut kuin minuutin yli 7:30. No niin, vielä myöhemmin. Mm. Kisapäivä, juhlapäivä. Suomen mestaruus kisaa tänne. Oh yeah. MP. Ihan jees. Tulospalvelulla on kaikki mukana. Hyvä. Tässä on nyt se rumpu. Ja tuossa on mustakasetti. Joo. Pitäis riittää yhteenkin. Hyvä. Neljä aattoa on jo varikolla. Puolen tunnin päästä alkaa ilmoittautuminen. 3.5 tunnin päästä on eka lähtö. Joko mennään penkalla? Minunkaan nyt kahtomasta, minkälaisia penkkoja on tarjolla. Uskalletteko me ajaa tuo rataa ympäri? No, se olisi tullut häätä, niin lähdetään pois. Niin, kierretään rataa vaan loppuun. Minä nyt ihan oman käen oikeudella kierrän tämän radan ja katsotaan minkälainen täällä on. Vähän erilainen kuin viime vuonna, ihan muutaman metrin verran erilainen. Tämä on pellolla, että Martalla ei pitäisi vesikin nousta jää. Niin. Sulla pitää mennä kuvaamaan tuohon johon. Sinne sisäpuolelle. Joo, tuonne keskelle. Ei toi tunkka pekanpäinä varmaan mennä. No ei. Raare on ollut kuvaa. Tuosta olisi mun tollipuun nostetta, kun se oli kaatunut tuonne. No, tässä on nyt jo hyvä pekka. Tästä muuten kaatuisi. Siihen tuohon töksissä. Ja viime vuonna vaan nousivat penkan päälle. Silloin oli ne lauhakeli ja matalammat penkat. Sitten on tää sumppupaikka, mikä aina on vähän tuottanut kuskeille päävaivaa. Tähän jos tullaan... Tämä on tämä loivi. Ei. Jos rintarinnan tullaan, niin saattaa käydä ahtaaksi. Tuosta melkein tuli linja tähän. Onko se maali taas tässä vai? Ei kun tuolla on maali tuolla mutkan takana. Sitä oli laitettu eteenpäin. Tässä on tämä tiukka mutka ja sitten on maali. Ja siitä saman tien varikko. Tästä rintarinnan varikko tielle sitten. Tuonne lähtisi uusi kiekko, mutta me ei mennä uudelle kiekko. Mutta on tehnyt Martti hienon radan. Oh. Pitäis vaan saada niitä kuskeja aina tänne kisoihin. Nythän on kuitenkin ihan hyvästi, mutta tuota... On niin hyvät olosuhteet ja paikat ja varikot ja radat ja kaikki, että... Kyllä sitten paljon enemmän. Kyllä tänne mahtuisi paljon enempi kuskeja. Kyllä. Makiat jääratakisaa tulee.
Onko tässä semmoista vanhaa jääratakisan tunnelmaa? No vähän on semmoista. Kevät aurinko noussoo tuolta ja ihan muutama aste pakkasta taittaa olla vielä ja ei se pitäisi mennäkään plussalle tänään. Ehkä siinä nollan kieppelä keikkuu. Niin. Saapi nähdä miten pölkissä kun pakkasella on. Jospa se ei oikein paljon. Aika kovat penkat on, niin hyvä on tuolla kuvailla. Penkat on kyllä betoni, niin nyt on niinku odotukset kovat, että jos jotta tapahtuu. Niin. Jos osuu penkkaan, niin lähtee. Mutta tässä kun oikein viilistellöä kuolaposkella, niin tullaan vielä pettymys, niin pitää koettaa olla pessimisti vielä noiden tilanteen suhteen. Mutta kuskeja on kyllä niin hyvä, että toivottavasti jotta äksyn ei tule. Kaikki on plussaa, mitä tilanteita tullaan. Hmm. Otetaan kaikki vastaan. Kuunnellaan hetki pohokkiin ja lähdetään sitten penkalle palelemaan. Hmm. Ja ennen kuin tulee
tullaan sitten ja sitten lähdetään. Pikkuisen siellä nyt kyllä Maijalalla nykähtää ja Ryttinen ottaa kärkipaikan. Samoilla sitten paikalla tämän päivän nelonen, vitoseksi sieltä sitten nilkutteleeko sieltä sitten Janne Moilanen, hän on päivän vitonen ja päivän kuudes Tomi Pulkkinen. Päivän kolmonen 24 numerolla ajanut siellä Rikallanto.
ja ne nousee sitten junioriluokassa tänään 160 numero laitettua Kiitto Saaranen, viides Kimmo Ventelä ja Kimmo Ventelä. Tämä päivä oli tässä. Hetken aikaa. Joo, ne oli semmoset peijaiset. Eikö ollut ihan ok peijaiset? No oli. Parit pyllähykset saattiin nauhalle ja kaikki mitä tuli kisassa kaatoja, niin saattiin nauhalle. Rata oli hyvää. Pikkusen antautui se takamutka siellä, tuli mullat esiin. Mutta muuten oli kyllä hyvää ja kesti hyvästi ja ei hirveästi sitä sohjaakaan tullut. Ja jos tuli, niin sitten tehokkaasti kahdella lingolla vetivät tuota raan puhtaaksi. Makkarat oli hyviä, 5 makkaraa söin päivän aikana. Nyt ajellaan kotiin ja laitetaan pösökyytiin ja nukutaan ja huomenna onkin sitten meikäläisellä kisakauden avaus Puolangalla sprinttihommilla. Mutta siitä sitten seuraavalla videolla lisää. Joo, hyvät kisat oli. Järjestäjähän ei voi sille mitään, jos ei kuskittu viivalle ennen kuin kuuluttaja käskee, eikä aina silloinkaan, niin se aina vähän hiastaa sitä kisan kulkua, mutta muuten meni kyllä sutjakasti. Vai mitä, onko lisättävä? Ei ole tässä. Jep. Suomussalmi Cityin päästy. Kello on 7:20 ja tuli melko hyvästi luntahin välissä, mutta onneksi nyt ei saa enää ja toivottavasti huomenna ei saa Puolangalla ollenkaan. Tämmönen reissu oli tämä. Seuraava reissu on seuraavanlainen ja mitäs sitten? No ei mistä paljon ihmeitä. Viikon päästä lähdetään tuolta rallin lähtöön. Joo, Suomussalmen lukion pihasta tuosta on lähtö ensi lauantaina. Toivottavasti meilläkin. Huomenna selviää. Niin. Huomenna sprintin jälkeen laitetaan nimet listaan, mikäli pösö pysyy ehjänä tai ylipäätänsä toimii. Mutta tämän videon osalta alkaa olla show valmis. Oliko hyvä show? Laittakaahan kommenttiin. Ei oikein keksi mitään loppupuheita ja alkupuheita anna näille videoille tai ylipäätänsä mitään puheita, kun nämä on aika samanlaisia nämä reissut. Mennään kisapaikalle ja sama kaava kisapaikalla. Kisatapahtumat on aina vähän erilaisia, mutta ite reissut on tullut kattoo alle tuolta. No ei onneksi. Reissut on aika samanlaisia, mutta kisat erilaisia. Veikkaat siinä, jatketaan taas seuraavalla videolla. Eikö vaan? Niin tehdään.